Ja siihen koistuslaukaukset. 8, 4, 9, 7 ja 9. Vähän paremmin. 9, 7, 9, 7, 9. Kult. Pyrstösulat, vitonen, nelonen, kutonen. No siellä on jo 8. Ei. Siltti, 4, siltti, 9. No sekin tippu, kaula poikki. Tuo paras osuus minusta. No niin, yritin tuon laittaa tuohon auringonsuojaksi, mutta se paistaa niin korkealta, että ei ole vaikutusta. Satana, toinen kulma meni siutti. No niin, älä huoli. Tämä vitonen karkasi. 8, 9. No kyllä karkasi viimeinenkin 7. Koskeajalta juoksutaan tuohon Reväsvaaran Soraamon tuolle ja sitten Reväsjärve, että tuo se 3-4 kilometriä ensin enemmän. Jaa, siellä Heikki uimailla ilman eri käskyä. No eipä heitetäkään pullaa nyt, kun menit ilman käskyä sinne. Aikka! Herra lavvirtaa, perkele.
Hyvä. Metsäviklolla on tässä poikas, että meni ylitte tuolta, mutta me tarkoituksella teettä siinä autolla, niin Adolf ei pystynyt kiinnittämään mun huomiota. Se tuli tältä puolen, juoksi tuolle puolelle. Tuo mulle. Noni. Adolf. Hei. Adolf. Hai. Noni. Adolf. Noni. Herkele. Istu. No menepä siihenkin kukaan haluamaan. Adolf! Paikka! Ai. Hyvä. Kato akkuakin. Päälle juoksi. Ai, siellä se on. Siinä nähnyt, kun me heitin nyt tuon puun. Nyt taisi nähdä. Kuikka näyttää olla. Mitä vittua siellä oli, kun koira ui takaisin? Saisin olla verkot sieltä. Siekaa kukaan haluat. Joo. Noniin, lähettä. Noniin, kyllä se riittää teille. Mä katsoin se, kun tuolla on vittu sepelkykyä tuolla pellolla. Saatana, vaikka kuinka paljon. Jänikset ei nyt tule, mutta tässä. Viis lähti puusta. On sillä saatana vaikka kuka. Kuka on vielä maassa? Tuskin on maassa kyllä. Maastakin lähti varmaan. Oho. On täällä saatana. Sielläkin hilät. Ees kaikki lähtenyt. Siellä on saatana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 vielä maassa tuolla. No tässä on hernettä kylvettykin. No niin. Ja sinne meni. Mulla on ruokinta paikka tuolla sitten. No nähän on syömässä tuota hernettä, kun siihen aikaisin hernettä pistetty. Onpaka syksyllä. Se pelkyyhky ammuttavaksi. Siitä lähti jäni. Huomasiko?